Jaga hati ya, tapi. Saatnya sama. Kyllä se kyllä tuntuu käsiksi, ei voi mitään. Hyvä keli. Joo, keli on jo asti lämmintä. Niin mulla oli kuu. Niin, niin mulla oli renkaa kuu. Kaksi täytyy mämmästi. Viino. I get the road in the background. Okay. Yeah. Thank you. What's made up with Bowser? That's good driving, that's good. C'est à l'ancienne école. Interrupted. That's bringing you up to date with the late times regarding the top.